Mari Ahlström, Sanna Svahn, Kati Vilkreen, Riina Mattila, Espoon lastensuojelun johtajista. Missä me ollaan? Täällä on 12 autoa tänä iltana. Tää paikka on niin kummallinen, liikkuvat perhepalvelut muka, että tätä ei löydy edes Google-kartoista. Miksi te tarvitte tämmöstä turvapaikkaa salassa? Tää on täällä lähellä Norokujaa, kaupungin kallion keskellä, kameroit joka puolella. Ja te tiedätte, kuka mä oon ja kuka tässä vieressäkin on. Meillä on teille nyt viestiä, että me ollaan kiltisti oikeusvaltion mukaan. Me ollaan monta kertaa pyydetty teitä noudattaa Suomen lakeja, lastensuojelulakia, että te ette tekisi perättömiä lausumia oikeuteen, että te ette tekisi syrjintärikoksia, että te ette tekisi psyykkistä väkivaltaa lapsille, mutta te vaan jatkatte uusille. Tänään me saatiin tietoa, että Leppävaaran huostaanottopisteessä olisi peräti ehkä jopa vajaa 10 uutta vauvaa. 10 lähes uutta vauvaa. Iso potti. Onko se lottovoitto? Mitä te luulette tekevänne? Ja te olette vieraannuttanut, te olette tehnyt asiakirjarikoksia, rekisterimerkintä rikoksia. Te olette tehnyt rikosten peittelyä, psyykkisiä pahoinpitelyjä tosi moniin lapsiin. Ne on vakavia asioita. Ne on virka-aseman väärinkäyttöjä kaikki. Sukupuolirasismi loppuu tähän. Erilainen syrjintä, kaikenlainen syrjintä on EU:n perustamissopimuksessa kielletty. Miten te voitte tehdä näin? Turhat huostat loppuu tähän. Turhat vieraannuttamiset loppuu tähän. Teidän pitää ottaa tämä nyt vakavasti. Tästä tulee lisää tietoa. Me ollaan tehty jo ohjelmia, missä kerrotaan virka-aseman väärinkäytöstä. Ei meillä ole mitään muuta. Elfille jotain vielä haluaa lisätä. Te tiedätte, ketä me ollaan. Aina forever lapsille. Lapsen etu, oikeus, eikä sellainen, mitä te teette.